Hei hyvät kävijät, me halutaan meidän digituotteen Verenin kanssa kertoa teille, miksi IDERES on olemassa ja miksi meidän asiakkaat käyttää meidän palveluja. No, perimmäinen syy IDERESin olemassaolo on tietysti siinä, että jokainen sijoittaja kysyy aamulla herätessään, että mikä on tänä päivänä se paras sijoituskohde. Ja siihen kysymykseen IDERES pyrkii joka päivä vastaamaan. Visualisoidaan tätä vielä vähän eteenpäin, eli miten tämä asia tapahtuu. Eli IDERES tuottaa laadukasta osaketutkimusta. Tämä laatusana, se on se avain sille, että miksi me pystytään löytämään Helsingin pörssistä niitä yhtiöitä, joista saa ylituottoa. No, mikä sitten tässä on lopputulos? No, me tuodaan sijoittajien käyttöön yksi Helsingin pörssin luetuimpia aamukatsauksia. Me tuodaan sijoittajien käyttöön osakevertailu, missä sijoittajat voi vertaa eri osakkeita. Me tuodaan sijoittajan käyttöön GUA-kysymyspalvelu, missä voi esittää suoria kysymyksiä meidän osakeanalyytikoille. Ja tietysti tämä juuri mainitsema överi laadukas analyysi. Muistakaa, me ollaan täysin riippumaton pankeista, eli riippumattomuus, se on ihan meidän nimessä. Jos haluat olla alan haastajan messissä, niin tervetuloa mukaan. Tuu luomaan meille IDERES Free-tili, täysin ilmainen, saat nämä palvelut käyttöön, tuu katsoa, missä löytyy tuottoa.